Tervetuloa jo yli 100-vuotiaalle suomalaiselle automatkalle. Matkalle, joka on muuttunut kilometri kilometriltä turvallisemmaksi. Lähdetään katsomaan, miten. Alussa oli vain alkeellinen liikennekulttuuri ja huonot ajotaidot. Tarvittiin koko Suomen kattava lainsäädäntö määrittelemään, kuka saa ajaa, missä saa ajaa ja millä saa ajaa. Mittarista voit muuten seurata, miten liikenneturvallisuus kehittyy vuosien varrella. Myös mitä jyrkempää tietä kuljemme, sitä enemmän onnettomuuksia asukasta kohden sattuu. Ei mene vuosikymmentäkään, että autojen määrä lähes 20-kertaistuu. Auto on statussymboli, ei vain käyttöesine. Sota-aika näkyy autoilussa polttoainepulana ja kuorma-autojen suurena osuutena. Vaikka liikennettä on vähän, onnettomuuksia sattuu paljon. Suomen tiet alkavat täyttyä sekä autoista että moottoripyöristä. Kaksipyöräiset ovatkin suositumpia kuin koskaan myöhemmin 1900-luvulla. Lainsäädäntöä ja tieverkkoa ajanmukaistetaan vastaamaan kasvavan liikenteen tarpeita. Silti liikenneturvallisuus pysyy heikkona. Kolareita on paljon suhteessa ajoneuvojen määrään. 60-luvulla länsiautojen tuonti vapautuu ja kauppa käy. Ja 70-luvun alussa autoilussa on vielä vähän määräyksiä. Ei turvavyö tai talvirengaspakkoa, ei promille rajoja. Eletään historian synkintä aikaa tieliikennekuolemissa mitattuna. Presidentti Kekkonen patistaa ennakkoluulottomiin toimenpiteisiin liikenneturvallisuuden lisäämiseksi. '80-luvun nousukausi näkyy sekä henkilöautojen että onnettomuuksien määrän kasvuna. Presidentti Koivisto ilmaisee huolensa vastuuttomuuden lisääntymisestä tieliikenteessä ja vaatii kovempia otteita rattijuoppoutta vastaan. Liikenneturvallisuus lähteekin kohenemaan 90-luvulla. Ajoneuvojen määrä jatkaa nopeaa nousuaan, mutta samalla onnettomuudet lähtevät jyrkkään laskuun. Tekniset edistysaskeleet autoissa saavat aikaan jättiharppauksia turvallisuudessa. Teknologia auttaa ajoneuvon hallinnassa sekä pyrkii estämään onnettomuuksia ja vähentämään niiden vakavuutta. Mutta mikä onkaan kuljettajan rooli automaation lisääntyessä? Ja mitä kehitys tarkoittaa suomalaiselle liikenneturvallisuudelle seuraavan 100 vuoden aikana?